Sulema tekee? Onko toi Sulema? Vai sinä? Kuka? Ai. Nyt on Suomessa talvi. Nyt on Suomessa talvi. On talvi ja sataa lunta. Ja puissa ei ole lehtiä. Ja sitten kesällä ne kasvaa uudestaan lehtiä. Koira kävelee lumissa ja ihminen taluttaa sitä ja koira kävelee. Ja tänään on lunta paljon. Ja autot kulkee ja ratikat ei kulke. Ja bussit korjaamossa. Ja bussit kulkee. Ja lunta tosi paljon kaikkialla. Milloinhan kesä loppuu? Milloinhan talvi loppuu? Tänään menee bussi ja auto, eikä ratikka, eikä juna. Mut täällä on nyt 100 lunta. Niin ja kaikkialla lunta. Talojen katossa ihan kaikkialla. Kaikkialla on lunta katossa. Ja on jäätä ja pipossa, on liukasta. Ja pulkalla mennään. Ja ei saa käyttää pyörää. Laita talvirengas pyörällä. On hyykkuu. Tai jäätä. Jääpyörä. On paljon lunta. Ei oo puu, ei oo lehtejä. Ei kun on puut. On iso lumikasa. Mä oon täyttynyt lumella. Kaikki on täyttynyt lumella. Ja nyt on kaikkialla lunta. Sataa keilin pipossa lunta, jos menee keilin ulkona. Ja Suleimankin. Kaikkien päähän sataa lunta. Ja sit autonsa hyvä. Tänään ei mene ratikat